Missä päin maailmaa oletkin, arjessa on kemiaa. Joskus piilossa ja joskus näkyvissä. Kemiaa on jalkojemme alla ja pitelemme, haistelemme, hengitämme ja juomme sitä. Viipaksin matka sai alkunsa vuonna 1986, kun Bo Axel Wiklund kuuli erään yrityksen haasteista tuotantojätteen hyödyntämisessä. Siinä missä moni näki ongelmia, Bo näki tuotantojätteelle kestävän ratkaisun. Maailma ja yritysten tarpeet muuttuvat ja Viipaks on ongelmanratkaisija, joka kehittää uusia omia tuotteita ja sovelluksia tiiviissä yhteistyössä asiakkaiden kanssa. Valikoimassamme on nykyään yli 100 tuotetta, joita valmistamme teollisuudelle, paperi-, sellu- ja energiasektoreille sekä elintarviketeollisuudelle. Viipaksin voittoisena strategiana on hallita koko toimitusketjua tuottajalta loppuasiakkaalle. Meri- ja maakuljetuksista ja säiliöterminaaleista tuotantoon, myyntiin ja asiakashoitoon. Yritys on kasvanut alkuaikojen muutamasta työntekijästä useaan 100 asiantuntijaan, kemistiin, kuljettajaan, projektipäällikköön, hallinnon työntekijään ja mekaanikkoon ja yhdessä tuotamme hyvää kemiaa. Meillä on laaja ajoneuvokanta ja noin 20 terminaalia, joten olemme iso, varma ja tehokas toimittaja. Olemme ylpeitä siitä, että kalustoomme kuuluu myös maailman ensimmäinen sähkökäyttöinen ADR-hyväksytty säiliöauto, joka voi kuljettaa 64 tonnia. Jatkamme ympäristötyötä ja kehittymistä yhdessä asiakkaidemme kanssa. Liikennesuunnittelun ansiosta logistiikkaratkaisumme on markkinoiden tehokkaimpia, mikä tarkoittaa vähemmän tyhjiä paluukuljetuksia, pienempää polttoaineen kulutusta ja vähemmän ilmasto- ja ympäristökuormitusta. Yhdessä kehitämme huomisen tuotteita jo tänään ja luomme uusia innovaatioita, jotka tehostavat nykyisiä ratkaisuja. Hyvä kemia on meille erittäin tärkeää. Siksi lupaamme asiakkaillemme ja ympäröivälle maailmalle edistää kestävää kehitystä käyttämällä resursseja optimaalisesti, kuormittamalla ympäristöä mahdollisimman vähän ja suosimalla ympäristön kannalta parhaita vaihtoehtoja. Hyvä kemia merkitsee myös sitä, että asetamme tiukat vaatimukset turvallisuuden, laadun ja työympäristön suhteen. Teemme aktiivista työtä tapaturmien ehkäisemiseksi ja minimoimiseksi ja toimintaamme negatiivisesti vaikuttavien uhkien poistamiseksi. Viipaks pyrkii olemaan työpaikka, jossa jokainen työntekijä kokee yhteishenkeä, arvostusta ja ylpeyttä ja kuuluu joukkueeseen, jolla on yhteinen tavoite. Toisin sanoen, Viipaks tuottaa hyvää kemiaa.